Joo, ajelin nyt tänne Nallikariin ja täällä jonkun verran tuulee, mutta eiköhän tuo nyt tuosta kuulu. Kuulu kuitenkin tämä puheekin, että täällä nyt niin hirviä tuuli on. Joo, ajattelin täällä tehdä tuota sitten videon tämän 50 tilaajan niin sanotun spesiaalin. Joo, täällä on vesi aika matalalla täällä. Tai itse asiassa tosi matalalla, kun kattoo, niin... Joo, tosiaan. 50 tilaajan spesiaali. Ja aiheeksi otin semmosen kuin tuota, mistä tulee tämän kanavan nimi. Elikkä tämä Signeeli 79. Ja nimenomaan se lausutaan niin kuin se kirjoitetaan. Eli Signeelis. Ja nimi tulee siitä. Se on niin kuin semmoinen jonkinlainen, tai niin sanotusti, kun keksin aikanaan tätä silloin suunnilleen vuosi sitten, kun perustin tämän kanavan, niin mietin, että minkä nimen tälle laittasin. Niin nimi tulee minun mummun nimestä ja minun papan nimestä. Elikkä mummun nimi oli Signe ja tuota, mummu kuoli tuossa vuonna 2013 aika äkillisesti ja näin, niin tuota, se alkuosa tulee siitä ja sitten tuota, papan nimi oli Eelis. Ja sitten tosiaan yhdistin nämä nimet tuohon kanavan nimeen. Pappa kuoli vuonna 1998 ihan tuota, äkkiä yllättäen yksi lauantai-ilta saunan jälkeen. Saunan jälkeen, että se tuli niin kuin salamakirkkaalta taivaalta se papan kuolema silloin aikanaan. Joo, se oli tosiaan 1998 ja itse olin silloin 19-vuotias ja jälkikäteen sitten on harmittanut, että en koskaan kerennyt papan kanssa niin kuin porista silleen tuota, aikuisiällä, että itsekin olin silloin vasta muuttanut Ouluun ja näin, että toki käytiin mummu ja papan luona hyvinkin paljon ja näin, että mutta ei koskaan papan kanssa tullut sillä niin kuin aikuisiällä ei päässyt juttelemaan ja kyselemään ja näin, että tuota, pappakin oli sodan käynyt mies, 5 vuotta sodassa oli ollut ja tuota, näin, niin ei se kyllä niistä koskaan mitään puhunut niistä asioista, sotajutuista eikä näin, mutta en tiedä, olisiko sen kanssa päässyt sitten aikuisiällä miten juttuihin niistä asioista, mutta tosiaan semmonen on historia tämän kanavan nimellä. Ja tosiaan tuota, vuosi sitten, 14.6. viime vuonna on tämän kanavan niin kuin, tai tilin perustanut tänne, mutta hänen ensimmäinen video oliko 18.7. minkä on ladannut ja sitten siinähän oli alussa oli tosi pitkiä välejä ja ei oikein keksinyt, että mistä tuota pistäisi videota tulemaan ja näin, että, mutta nythän niitä on tämän vuoden puolella oikeastaan niin kuin sanotaan tuossa maaliskuulla on alkanut tulla videota, että tosi pitkään mietin kyllä, sanotaan, että monta vuotta sitten jo miettinyt, että tuota, laittaisi YouTube-kanava ja tekisi jotain videoita, mutta en ole oikein keksinyt mitään aihetta ja näin. Ja no, nyt on tullut tehtyä tämmöisiä videoita ja katsotaan, mihin tämä kanava sitten etenee. Joo, tuolla on Klyplä Hotelli Eden. Semmosta. Joo, mutta tosiaan vielä tuohon kanavan nimeen.
nimeen, eli Signeelis. Ja kerroin jo, mistä ne tulee. Ja sitten tämä 79, niin sehän on minun syntymävuosi. Eli tällä hetkellä olen 36-vuotias ja ensi kuussa, eli heinäkuussa tulee täyteen sitten 37 loppukuusta. Joo. Tuolla kaukana menee joku laiva tai joku. En tiedä, ei tässä tajat zoomi riittää tässä vehkeessä, mutta puhelimella kuvaan näitä videoita pääasiassa. Joo. Semmonen video spesiaaliksi, mitä kovin kummosta nyt 50 tilaajaa vielä viiti tehdä, mutta tämmönen nyt kuitenkin. Joo, en tiedä näkyykö tuolla, eipä ne paljon näy, mutta tuollapa jo se lauttaranta, missä oltiin silloin niissä aikaisemmissa ajeluvideoissa tuossa pari päivää sitten. Joo, ja tosiaan tämä video nyt tein vähän etukäteen, että tällä hetkellä nyt on 49 tilaajaa on tuossa kanavalla, mutta ajattelinpa nyt tehdä sitten tämän valmiiksi tämän 50 tilaajan spesiaalin, että tämä sitten tuuttaan tämä sitten tuonne linjalle, kun 50 on täynnä. Mutta semmoista videota. Joo. Ja tosiaan kanavan nimi lausutaan niin kuin se kirjoitetaan. Signeelis 79. Joo. Eipä tässä tämän kummempia sitten, että meren rannalla taas ollaan. Siinä on Nallikari uimaranta. Täällä on joku, olisiko täällä joku 11-12 astetta lämmintä, niin ei tule nyt oikein ruuhkaa nyt ole. Ja vesi on tosi alhaalla kyllä. Joo, tuolla on tuo tuommoinen, mikä tuo nyt on, pieni näkötorni tai tuommoinen. Että. Joo, semmoista. Eikö tässä tämän kummempia sitten taas. Joo, kiitokset kaikille tilaajille ja kommentoijille ja sun muuta. Toivottavasti tulee lisääkin tilaajia tässä, että pikkuhiljaa niitä on sieltä kertynyt. Joo, eikä tässä kummempia sitten. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.